lähettiin. Ja tältäkään pojalta ei vauhti lopu. Ei. Näin tullaan Vinstelimolla. Kyllä mä oon sitä mieltä, että tää on kauniimpi kuin tämä 240. Ei enää vitti, se 240 niin kartanopulolla se on kyllä tämä kihiloinen auto. Apuasioista ei saa kiistellä, mutta hyvin vetää kyllä Dieselin 74 omilla vaan jokin ainakin näyttää. Kyllä pojalla aika mittiin on pönttöpuolella. On, ja sitten rotipuolella saa ajaa lököllä. Raskiin sutikkaa. Oletko siellä näytellä kun lököllä? Alka Bruno. Ruotsin pojat on taajannut mutta tikkuilla tuolla. On. Taas meni. Montako tikkua meni? Kyllä sanotaan, että... Vahvistaako tuomarit, että yksi tikku? Yksi tikku on ja se oli... Kyllä. Ja nyt lähtee vapaahan. Tässä käy niinku jalkapallo-ottelussa vielä, että Ruotsin pojat näyttää. Mutta jos näyttää, niin täytyy sanoa, että kyllä pojat näyttää kyllä. Ei sieltä mihinkään pääse. Aika hienosti vetää. Siinä meni kumi! Nyt meni ja päivän ensimmäinen rengasräjäys. Hieno meininki.